Hyvää päivää, hyvät matkustajat. Tervetuloa erikoispikajuna Savoniaan. Määräasema on Kontiomäki, jonne aikataulun mukaan saavumme kello 22.08. Pysähdymme ensimmäisen kerran Riihimäellä kello 15.14, sen jälkeen Lahdessa kello 15.49 ja Kouvolassa kello 16.26. Junassa on ravintolavaunu ja siellä tarjoillaan kahvia, virvokkeita ja annoksia. Toivotamme teille hyvää matkaa. Valtion rautatiet on tavara- ja henkilöliikennepalveluja tuottava ja markkinoiva valtion liikeyritys, joka toimii kuljetusmarkkinoilla kilpailutilanteessa. VR on maan suurin matkustus- ja rahtipalvelujen kuljetusyritys, jonka palveluksessa on noin 27 000 ihmistä. VR:n toiminta-alueena on koko maa. Kuljetustuotannon ja markkinoinnin lisäksi VR huolehtii myös kuljetusvälineiden ja ratojen kunnossapidosta ja osittain myös niiden rakentamisesta. Lisäksi VR on osa kansainvälistä rautatieliikennettä. Valtion rautatiet on luonteeltaan kuljetusalan monitoimiyritys, jonka palveluksessa on kymmenien eri ammattien edustajia. Vaikka työpaikat tulevat lähivuosina vähentymään 2 000, ottaa VR-palveluksensa 500–700 uutta henkilöä vuosittain. Rautatieliikenteelle on ominaista työskentely kaikkina vuoden ja vuorokauden aikoina, sisällä ja ulkona. Eräs kilpailukeino onkin se, että junat kulkevat yötä päivää. Henkilöliikenteessä VR on markkinajohtaja. Tavaraliikenteessäkin kuljetusmäärät ovat kasvaneet selvästi viime vuosina. Valtion rautatiet on uudistunut parin vuosikymmenen aikana ratkaisevasti. Suurin osa pääradoista on sähköistetty, veturit ja vaunut ovat entistä tarkoituksenmukaisempia ja liikennettä ohjataan ja turvataan automaattisin laittein. No, täällä on kauko-ohjaus. 6643 pelkkänä veturina. Vuolingosta lähtee 10 ja 43. Ja oli ohjaus 780. Kolme 23 46 tuli. Niin, että onko nopeutta alennettu tämän takia? Missä tää on Lahdessaksi tää huomattu? Mutta mites te luulisitte, että se menisi ilmeisesti vielä? Joo, kyllä. 766. No asia selvä, vaunumies kattoo sen. Rautatieliikenteen ammateista puhuttaessa tulee yleensä ensin mieleen veturin kuljettaja. Se onkin yhä edelleen eräs poikien toiveammateista. Joo, mun nimi on Åke Lindroth ja mä oon veturin kuljettajana Helsingin varikolla. Näin veturin kuljettajana, niin mikä tässä on mun tehtävänä? Voisin noin lyhyesti kertoa, että sehän on tietysti kuljettaa, siis viedä veturia ja myöskin junaa pisteestä toiseen turvallisesti ja sääntöjen mukaisesti. Ja mitä mä tästä työstä koen, niin tää on hyvin mukavaa työtä. On vaihtelevat työajat. Ja sitten se, että liikun paikasta toiseen. Ei ole koskaan kahta samanlaista päivää.
Tietysti niitä löytyy huonojakin puolia. Ja jos ajattelen tämmöisiä, niin silloin kun joutuu yöaikana liikkumaan kovassa sumussa tai lumipyryssä, niin nämähän tietysti on rasittavia. Ja yöaikana vielä, siinähän kun on ihminen, niin tahtoo tietysti väsymyskin silloin siinä olla kiusana näiden sumujen ja pyryjen lisäksi. No niin, miehen nimi on Saari Jari, työskentelen Myllykosken asemalla Kouvolan liikennepiirissä ja työ on erittäin monipuolinen verrattuna esimerkiksi johonkin suurempaan asema-alueeseen, koska tässä on monipuolinen homma, joutuu tekemään yleensä kaikki mahdolliset, mitä nyt rautateillä on. Tässä on asiakaspalvelua, on junamiestehtäviä, asemamiestehtäviä, yleensä melkein niin kuin lumitöistä tiskaamiseen ja ruohonleikkuuseen saakka löytyy kaikki hommat. Ja tykkään kyllä työskennellä kovasti tällaisella paikkaa, että se on isommalla alueella, se on niin suppea. Pieni se homma, siellä joutuu erikoistumaan johonkin määrättyyn tehtävään ja se on sitten sitä, että kyllä minä tykkään enemmän tällaisesta hommasta, että saa tehdä niin kuin kaikki, mitä on kurssilla saatu pätevyydet, niin tässä saa kyllä tehdä kaikki mahdolliset hommat. Joo, ja minä olen tullut 75 valtion rautateille töihin, minä aloitin lähetin tehtävistä ja tää on mulla vähän sellainen sukuvika tää homma, että isäukkokin oli aikanaan jo rautateillä ja siitähän se tuli sitten se innostus näihin VR-hommiin ja niin kuin äsken sanoin, niin supparista aloitin ja pari vuotta olin siinä supparina ja sitten suoritin varusmiespalveluksen ja sen jälkeen tulin niin kuin tänne asemamiespuolelle ja kävin nämä pakolliset kurssit ja sitten olin Kouvolassa, 3-4 vuotta olin heittosakissa töissä ja sitten sain tänne Myllykoskelle nimityksen ja siitähän se on lähtenyt homma käyntiin ja kyllä tässä nyt tarkoitus on vielä muutama vuosi tässä Myllykoskella olla ja sitten yrittää konduktöörikurssille aikana, että jos onnistuu niin sitten jatketaan kippariuralla eteenpäin. Kiitoksia. $80, 90 ja 100 markkaa. Olkaa hyvä. Minä tulin rautateille vuonna 1974 helmikuun 1. päivä. Ja olin ensin tuolla puhelinkeskuksessa 5 vuotta. Ja sitten me kävin ne toimistokurssit Helsingissä, se kesti 8 viikkoa. Ja sen jälkeen me menin sitten tuonne junatoimistoon ja siellä me olin kanssa melkein 5 vuotta. Ja sitten mä pääsin tänne lipputoimistoista lomantekijästä, että mä teen lomia ja sitten sairaslomia aina silloin tällöin. No tää lipputoimistotyö, tää on hirveän vaihtelevaa ja tässä ei ole koskaan niin kuin 2 samanlaista päivää, että tästä paljon ihmisiä ja tää on myös hirveän mukava työ tänne. No hankalana puolena tässä on se, että joutuu olemaan rahan kanssa niin paljon tekemisissä, että täytyy olla hirveän tarkka. Ja sitten tämä vuorotyö, niin tämä nyt on sitten, että joutuu niin paljon olemaan viikonloppuja töissä, lauantaita ja sunnuntaita. Liikennevirkamiesten tehtävät ovat mitä moninaisimpia. Varsin erilaisia valmiuksia vaativat muun muassa asiakaspalvelu- ja liikenteenhoitotehtävät, joista esimerkkeinä markkinointi, junien lähettäminen. Tällä uralla eräät pääsevät asemapäälliköiksi ja muihin esimiestehtäviin. Eija Jälkö, Kouvolan liikennepiirissä tämänhetkinen sijoitusasema on Myllykoski. Tehtävät on junasuoritustehtävät, matkustajajunien lähetys, tavarajunien lähetys, matkakuntoisuuden tarkastus ja yleisöpalveluun, niin tavaratoimistotöitä ja lippun myyntiä ja puhelinpalvelua. Nainen on tässä työssä ihan yhtä tasa-arvoinen kuin mies. Ja naisia ei täällä Kouvolan piirissä montaa näissä hommissa on, mutta yleiskuva on, että tasa-arvoisia ollaan, mutta uralla eteneminen on yhtä
hidasta täällä niin kuin muuallakin naisille.